Joo, me vedettiin ihan sama oikeastaan mistä tapauksessa. Kun me vedettiin niin. Rotosta vaan yksi, niin me voidaan heittää se, että kyllä ihan niin paljon kuin halutaan myöhemmin. No. Tää on zombie. Horror. Dimension. The spaceman of the future is here. Ota siistiin tuolle päälle. Sillä joku holy crossbow. It's not black. Se on heikko kovin musta. Anna siihen Dracula viitta. Dracula key. Deathly key. Crossbow. Fuck it. Mä oon sellanen shade block. With four things. Mistä muuten on tommonen nimi on vai? Onks me näin huonoja tässä pelissä? Mä en niinku tajuta mitään. Tää ei nyt vaan tuu mieleen, että miten sä ois blokattu tota. This coffin brings things to life. Ehkä sä haluat, että sä pistät sinne jotain, niin sit se herää henki. Pistät sinne vaan corpse. Tai dead man, tai jotain tollaista. Ah, pet cemetery. Good thinking, good thinking. Sulla on jopa kaksi tollaista pyhää ympyrää. Se mitään herättää. Joo, me pistettiin kuollut kissa sinne, mutta se tuli henki. Eiks dead cat on aika vitu makaberi kumminkin, kun miettii. Something to play with. A game for little children. Hei vittu, toi on Shining-referenssi muuten. Take a disco. Mikä? Toi, että come play with us. Aa, jep. Vinsit. Loistava vitun kauhuleffa. Ehkä paras, mitä on nähnyt. Okay. No, ne oli haamuja joka tapauksessa. Niin, niinhän ne oli. No ne oli haamuja. So they were. Mutta meillekin haluu juttu. Can you see your reflection? Dirty mirror. French maid. Eikö se clean tai? Ah, se on no, French maid!
No. Maxwell's evil twin. Doppelganger. Fuck you. Jäbällä Death Note. All according to Keikaku. Dead doppelganger. The cell. Deliver me from evil. I shall give you the Holy Bible. Holy hand grenade. Holy paladin priest. Paladin priest. Pagan priest. No vittu, tuokin on pappi. Holy hand grenade. Stop shouting. Yeah. Holy hand. I'm French, you know. Holy hangman robe. Holy hand. Yes, Et on vittu to. Se tappo saatanan. What? This house is clean. What you want? Mutta pieno. Let's have a party! Well, I'm tiger, party! Tiger vague. Party pony. A party! With the pianist. Pretty good! Let's do the monster mash! Yeah. What's that? Kehalia. Mikä kehari? Se säiliö. Se säiliö. Tuo on behemot. Behemot. Tuo on vaikka liitse. Dancing liitse. Se on kuhu. So. Onks sä oikein tehty? Hei, 50, 40. Siis onhan tässä tietysti kuinka monta paikkaa, mistä pääsee. Se on alas pääsee. Mutta miten sä nyt pääsee? Onks tääkin kuulua? Siis mene vaikka siitä ylös, noin. Täällä on lisää. What you want? Reanimate me. Mennään helpolla. Lubricant. Lubricant by Vaseline. Oh my god, oh my god. All too easy. All too easy. Mitä tapahtuu, kun klikkaat sitä play music? Missä? Siinä kellot sinne play music. Make this epic a bit of mushroom. Spider. Giant spider. No, giant. Ginormous. Dead robot ninja spider. Kohta alkaa taas. Eikä kelpaa edes. Mitä? Miks toi on mukas puuki? Fuck you! Pisti adjective ghost. Kyllä se kelpas vallan mainiosti. On takas tuon. Siis mun ei savu. Eikö tää mennä olta? Jos täällä pitää halu... Kuka halu? Hämähäkki haluu. Hämähäkki haluu. I want to be more frightening. Black Widow. Seks musta läsket oo muka tarpeeks pelottavii? Ei tarpeeks vielä. Sorry. Oh, isäpä. Kalle sun näppis.
sun näppis on huono. Mikä teki philanthropic? Se on hyvän tekeväinen. Haluaisin vaan heittää tää omaa. No, no siis nyt se on hyvän tekevä hämähäkki, et niinku good job. Toi haluu jättää. What's that behind me? I not see it. Transparent. Fattish, sinä mä tykkään. Mitä? Spellbook. Very tiny. What's that? Good size. Ah! Fattish, tiny is good. Ooh, a secret hole. That has nothing to do with anything. Toi vissiin vaan pitää tehdä ennen kuin se saa mennä sieltä. Joo, taitsi mennä varmaan tänne samaan mestaan. Sinnehän päälle. Eikö niin tästä Monster Mashin tosta vaan joo? Joo. Vitsi toi liekki, joka on ihan sun vier. Mä oon pidä tänne. Tai sit toi takka tossa. What? What? Mik? Mitä mik? En mä tiiä, mä vaan halusin tehdä tuolla, että sieltä tuli ku achievement. Magic. Mikä toi takka on tossa? Mikä ois semmonen niinku sammutettu tai ei paus? Extinguished. Extinguished. Tai daust. Extinguished. Ah, extinguished. No. Ai ei kaupaa. Mikä flame? Laita se starlight päälle. Turn on. Ha-ha. I see. Kuitenkin palaa edelleen, se vaan seinä laskeutui siitä. Nyt on kaikki muut vaan täällä jossain tehtävä. Tuo mä olisin nähnyt, olisin ollut nähnyt. Se on siellä joku ruukku siellä yläkerrassa mun mielestä. Joo, niin taisi olla. Yläkerrassa. Joo, siinä. Mitä sä et näe? Come closer to start. Enpä tonne. Samalta tavalla sä pääsit sinne. Tuolla kun luukku. Ai niin sä et oo vissi ollu se jo kertaakaan, sä vaan teit seinän läpi se tehtävä vielä. Yes. Oh, tossa on Anon mäski. Yes. Niin onkin jo. Kään. Mistä nyt suunnitetaan? Mennä tossa toi et. Blööö. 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 Mulla on pakko käydä vessassa. No joo, mä voisin muutenkin tässä vaiheessa vaihtaa. Jep. Belaajaa. Saanko tässä protopäkin? Proton pack. Jep. Nyt kun on Ghost Hunter tehtävä ja kaikkee. The plasmatic cockles, what? No se toimi. Voi toi. Ei.
Okei. Okay. Ei oo ihan se niin boy toi, mikä mulla oli mielellä, kun jep. Henkö. Kokeile sitä protonia. Selvä. Close enough, I guess. What? That's not a Barbie doll. Borrowed something new. Menee se tota härmä. Spouse. Okei, sille kelpaa näköjään naispuolinen. It's the modern times. Totta. Sitä paitsi silloin viikset. Yep. It's a three-way wedding now. Tää on nyt näköjään näköjä polygamia, mut niinku, yeah. Whatever. And polygamy! Bridesmaid. Yeah. Ne viikset jäi siihen lattialle. Ei kelvannu. I have been trucked here for a long time. The relics of the Holy Church. People, yes. No jeans. Holy jeans. Se oli mikä tahansa se houli. Niin, holy jeans, siis the holy itessä oli kaksi juttua. Give me three lives. Mitä? Three lives is? Three things I wanted in life so I could finally leave. Rape. Rape, bro. What am I? Sword, your shield, your horse. Excalibur. Once again. Sword of the kings. Jaa! Vittu, että tää oikeesti tunnistaa saman pulvua. Niin kuitenkin sä et voi pitää miekkaa ja kilpeä. Koska se pitää pitää kainalossa. Ketä? Ai sitä sä et muka haluu. No, se on kummitus, mitä se tekee sille. Okei, okay, ghost jetpack. Ai ei sekään kelpaa. Tabardi. Ei, miksei tabardi? The bard. The bard. Lähti haaneen. Mitä muuta sä haluaisit? Varmaan, että all Muslims burning. Ai ei. Heretic. Oh. I was defeated. Ei vittu, tää pitää ottaa alusta. Miksi joku siis noita? Siis... Oho, Exorcise saa jonkun haamun. Eiks niitä just pitäis summonoida niitä? Isn't that backwards? Wait, mitä vittua? Ai niin, se ei näe niin, että sille on niitä ectoplasmic goggles. The goggles do something.
Voi toi! Mä pistin viimeksi voi toi. Sä kelpasi ihan hyvin. No. Brismak. Paus oli miespuolinen. Se on varmaan randomilla. Se on varmaan randomilla. He's the choir boy. Joo. Joo. Pelintekijät. Niin. Niin. Koska se on holy, niin se kelpaa vai? Jep. No. Ai jaa, sen ei tarvi olla koulu. Toinen ei kelpa. Ei vai. Ne neitsyt kelpas! Kelmasi. Sau. Skyyyyyt! Jee! Kerrankin on ollut tarpeeksi hyvä. Mun roolipelaaminen kans meni vähän harakoille kyllä siinä vaiheessa. Mä olisin halunnut, että pelintekijät olis ollut rehellisiä siitä, mitä 1200-luvun ristiretkellä ne olis halunnut. To see all the Muslims burning! Okei, tää on. Se olis pitänyt pistää se burning muslim näin päin, että se olis toiminut. Be a man. He's tiny. Edible. No! Turisti meni ja söi sen heti. Tiedätkö mitä? Turisti. Se on veden alla. Niin. Napalmikin palaa veden alla. No, napalmi oikeesti palaa kyllä varmaan veden alla. Turistit ei pala veden alla, ellei ne on napalmista tehtyä turisteja. Jätkin. Niin. Kuku. Paper bag man. I'm too hideous to love. Lovable. Nyt se on vielä rummasen päällä. Sulla on hieno persoonallisuus. Mikä on vasta? Se on vaan pakko olla joku beautiful tai lovely tai joku vasta. The Phantom of the Grotto. Right on. Right on. Right on, partner. I need to fly to take that. It's a bad wolf. Poisoned apple. A snack for grandma, vittu. Näin. Ois pistänyt tiny bad wolf. Tää ois pykää sulle käytän yksi. I want to make a wish with that well.
coin. Good size well, add a second wish. Really? Mitä se interact tekee siinä wellissä? Punk. Bucket. Give some coin. What yes, the fuck? Mitä? Hey, mitä? Rainbow Dash! Rainbow? Saw Rainbow Dash! I am confused. Mä toivon, että kuolet! Et sä muka toivois lentävää yksisarvista, jos voisit toivoa jotain. My house is... Not a color. No. The Oregon Trail. What is your profession? Da. Okay, gun. Mitäköhän ne tunkee sinne kärryyn? Tide of Typhoi! Tää on ihan niinku alkuperäinen Oregon Trail. Yep. Kaikki härät vaan kuolee typhoidit. T-rex. Macho T-rex. Se toimi! What the fuck? Vittu. Hunter Master. Hunter. Hunter Thomas. Ei torkinut. Siinä oli Hunter. Joku buffalo tappos. Velociraptorkin näköjään käy. Lato ei käy tolle taloksi. Ei se oo talo, se haluu sen metsästä. Eikö se ei vielä halua sitä? Haluus. Eikö joo, mutta... Future cause. Sen pyssillä on orkoa. Sen asema on aurinkolaiset. Okei, okay, nyt lapa kello.
Tästä tulee tää suosikki poisonous. Noin. Aha. Ruins of Ellipsis. Yeah. All right. Bye.